Tervehdys arvoisat katsojat. Nyt tilasin tuolta Sporttilehdessä uudet hanskat, koska tarkoitus ottaa vähän sparringiin, vähän tämmöiset jämäkämmät hanskat. Eli nämä on Robox-hanskat ja makso 20 vähän päälle euroa. Eli tosi tukevan oloset. 16 otsia näkyisi tuossa olevan. Ja näin. Eli tämmöiset sparraushanskat olisi nyt sitten hallissa. Edes toi säkkihanskat, mutta ne ei oikein sovellu siihen. Niin tässä on vähän pehmustetta enemmän, niin voi ottaa sparringia. Eli näihin tunnelmiin.